tuossa aikaisemmassa kohdassa sanoi, että laitamme tuon osan kohdalleen, kun hirvet ovat kuolleet. Se meni muutama sekuntia yli 10 minuutista, niin se puhe jää pätkäisi. Tässä on tän 4 viimeistä minuuttia. Saadaan 8 lopettua ja sitten nämä ovat korjattu. Vain ylös tästä kammiosta. Rakettikammiosta. Nyt tulee taas samantapainen hirveä kuin siinä avaruuskohdassa. Ja selvitään, kun on puhuta lonkeroita. Tässä on vaan se ihan huono sihti, niin jolla kestää. Tänne minä ammun noita tulipalloja. Osuisikin niin, että pääsee pois. Törvelystä tulee Dead Space 1 leviäthän. Backeri vähän näin. Paitsi että se oli hieman vaikeampi kuin tämä. Minun Let's Play 1, niin keskeytin siihen ja sitten aloin koodilla pelaamaan. Se jäi sitten siihen se video. Tai peli ei puoli tehdä. Eikä sitä koskaan sitten varsinaisesti sit loppuun pelannutkaan. Tai ihan sama. Enemmän nyt kiinnostunut tästä. Sitten viimeinen raketti laitetaan. Noin. Sitten pois tästä gravititilasta. Siellä se ovi on. Sinne mennään. No, not really. Step 3, Ellie. Jump! Through the door! No! Come off, I think I'm close. Noin, se oli se ärsyttävä kohta siinä. Tämä on takala tässä. Nyt tuli vaan vielä viimeiset hirviöt, tai hirviö. Overnode. Noin. Tässä huoneessa kaksi kaveria olivat äsken, mutta ennen kuten sanoin, ne ovat tuossa se oven takana. Glad to see you've got all your parts. You alright? Yeah. There are 4 steps. No thanks to Twitchy here. 1, 2, 3, 4. Step by. Show me way. Jesus Christ. You okay? It's getting worse. What is step 4? Who will be waiting? If the screws, if the needle, she'll be waiting. He's not gonna make it. We gotta keep moving. There's an industrial transport upstairs. Runs on the same spoke as the commuter train. It should get us to government sector. One of us will have to deploy it from the gearhouse. Stay here and I've tried to get him on his feet. Trossi kertoo vähän mitä tapahtuu myöhemmässä vaiheessa. Trossi pelkää sitä konetta, mihin hän on joutunut ja saattaa olla traumat siitä. Trossi muistaa ja Isäkki on unohtanut sen kohan onneksi. Tämä nyt oli tässä ja sain nämä tehty. Jatkaa sitten kymppikentästä Isimurosta myöhemmin. Nyt ilmeisesti tänään enää jakso. Jep, jep. Tämä oli nyt tässä. Tältä erää. Tallennetaan vielä kertaalleen.